päivää, lauantai-päivää näin ainakin täältä lähetyksen puolelta, en tiedä sieltä katsoman puolelta mikä on silloin kun sinä katsot tätä, mutta tässä tulin piipahtamaan täällä Utran saaressa. Se on nyt lasinpuhaltajan katoksessa. Meinaan melkein koettanut palaa tääkin laavu. Täällä on laitettu vähän isoja tulia. Täällä on nyt hirmu hyvä hiillos olis. Vaan ei makkaraa mukana en ottanut, kun ei ollut tarkoitus syömään tulla. Mukavat laatuun kyllä täällä tuon näköiset. Ympäristöhän täällä on aivan mielettömän hieno. Siinä menee Pielisjoki. Tuolla päin on yläjuoksu, eli Pielinen ja Lieksat ja uimaharjut, Enot on siellä. Ja sitten täällä toisella puolen tuonne päin se laskee Joensuuhun ja Pyhäselkään. Joo, tämmöstä täällä Pokemon-jahdissa. Täällä on pari pokestoppia on tässä tämän lasinpuhaltajan laavun lähellä. Ja sitten on pokestopit tuolla ensimmäisissä saarissa ja on täällä Gymiki. Niin, ottakaapa selvää mitä ne on. Tämmönen pikainen päivitys täältä. Minä jatkan reissua. Menen tästä tuonne fillaroimaan sitten. Ja täällähän ei pyörällä saa ajella täällä saaressa, mikä on hiton hyvä asia. Joo. Minä jatkan tästä sitten pyörällä jatkan. En muutamat pokestopit. Siinä tulee semmonen 4-5 kilometrin lenkki kaiken kaikkiaan.